Mun nimi on Tom Efrati ja mä oon maahanmuuttotaustainen. Mä oon muuttanut Israelista 9-vuotiaana Suomeen ja mä oon sitten peruskouluun mennyt suoraan siitä, opiskellut musakoulussa, peruskoulussa ja sitten siirtynyt nyt ammattikouluun Pop & Jazz-konservatorioon opiskelemaan niin sähkökitarasoittoa ja sitten muutenkin muusikoksi niin aion valmistua. Mä oon täällä nyt 2 vuotta ollut ja mä oon tällä hetkellä 18-vuotias. Sen lisäksi mä opiskelen lukiossa niitä muita aineita, esimerkiksi äikkää ja enkkua ja matikkaa, ja mä aion kirjoittaa ylioppilaaksi sitten 4 ainetta. Ja mä niin päivisin on täällä Pop & Jazz-konservatoriolla opiskelemaan musiikkia ja sitten illalla mä käyn lukiossa. Välillä mulla on 12 tuntia opiskelua, mutta sitten mä oon huomannut pikkuhiljaa, että sit illalla vasta se tuntuu opiskelulta ja sitten nyt täällä amiksessa se tuntuu siltä, niinku, tää ei tunnu oikein koululta, koska mä saan tehdä just sitä, mitä mä haluan ja se on, niinku, tää on niinku sitä kivaa tekemistä. Mä oon aina ollut tosi musikaalinen ja mä tykkään myöskin esiintyä, mä tykkään olla lavalla ja tykkään niinku, päästää sen niinku, taiteellisen minäni valloilleen. Meidän koululla opiskellaan paljon musabisnestä ja meillä opiskellaan, että miten kannattaa tehdä levytyssopimukset ja mitä yritys kannattaa johtaa ja mitä kaikkia tapoja voi tehdä, niin kuin millä kaikilla tavoilla voi niin kuin saada rahaa musiikista ja millä eri tavoilla sitä niin kuin pystyy hallinnoimaan. Että kyllä meillä käydään paljon niin kuin yritysasioita ja sopimusasioita läpi. Täällä saa päättää oman tiensä, että mihin niin kuin lähtee. Että esimerkiksi täällä on niin kuin teoriaopinnot on kaikilla yhteisiä, mutta sitten sen jälkeen, jos joku haluaa soittaa jatsia, niin siitä vaan. Mutta sitten jos joku haluaa tehdä niin kuin minä, eli mä soitan bändissä ja mä yritän niin kuin tässä niin kuin aloittaa uraa samalla kun mä oon koulussa ja käyttää kaikkia näitä tiloja ja studioita ja välineitä niin kuin omaksi eduksi, niin siitä vaan. Että meidän koulu eroaa siitä niin kuin silleen paljon, että täällä saa tehdä oikeasti sitä, mitä haluaa ja saa erikoistua siihen, mitä haluaa. Ja pääasiaa tuossa osaa ne perusasiat ja sitten sen jälkeen voi kaikkea muuta tehdä. Mä tykkään tällaisesta opiskelumuodosta enemmän sen takia, koska mä saan just niin kuin tehdä paljon tätä tekemistä, että sen takia mä oon tullut tänne. Nyt kun mä valmistun täältä, niin musta tulee muusikko, tai mun ammattinimike on muusikko, ja tää on siis muusikon perustutkinto. Ja sitten niin kuin pääaineena on mulla sähkökitara, että mä voisin sanoa, että mä niin kuin valmistun kitaristiksi, mutta oikeastihan täällä käydään niin kuin kaikkia musiikin niin kuin eri osia, teoriaa ja sitten kaikkea, että ihan perusteellisesti mä kyllä tiedän musiikista paljon, että muusikoksi mä valmistun.